Terve, tervetuloa uudelle videolle. Kotisohvalla ollaan väsyneenä ja uupuneena. Eilen oli kalastuskilpailut, niin voimat meni. Videota ei ole taas tullut, kun ei ole kerennyt. Ei ole kerennyt, kun pitää käydä töitä vähän tekemässä välillä. Se on tuo yrittäjän elämä vähän semmoista, että jos 5-16 tuntia tekee joka päivä töitä ja syöpii ja vähän yrittää nukkua, niin sinne ei enää tohon ihan aikaa. Sen takia sitä muuten sanotaan yrittämiseksi. Joo. Kalassa on käyty muutama reissu. Kauan alussa kävin kuhia heittämässä. Minä pistän tästä yhden kuvan tuohon vaikka isommasta kalasta, mikä sillä reissulla tuli. Jotta pienempien lisäksi. Sitten ootinkin seuraava reissua, kun ahve oli kutenut ja saatiin kyllä se oli kuun vaihteessa, niin ihan mahdoton potti yhden luodon päältä. Se oli varmaan koko järven ahvenet sinne luodolle ja meistä pari haavillista ongittiin ja oli isojakin semmoista 4-3 isommat. Silloin kai tullut hirveästi kuvailtua. Minä pistän tähän videolle noita pätkiä sitä reissulta ja nyt sitten viimeisen reissun kävi yksin, niin ei ollut syönti enää, se oli ohi. Mutta sain jonkun verran, niin vähän kaiken näköistä tapahtumassa. Varmaan vähän uutta venettä on tulossa tuossa ja sen semmoista, mutta niistä sitten kun se on jahka se realisoituu se tilanne, niin sitten unboxataan semmonen. Mutta ei mitään, lähdetään katsomaan videoja. Pistäköhän kanavatilauksia. Hyvä kohta pannukarja. Joo. Tultiin tämmöseen ahven eka ahven reissu ja tultiin tämmösen kaatikon varten ja kyllä alako heti tapahtumaan. Koko ajan napsi. Ei jää kiinni. Nyt on siihen. Seuraavat ihan tuohon venneen viereenkin. Mulla lähti, on hyvä. Mulla lähti jo häntäkin tuosta äsken omasta poikki. Pannaan sumppu. Keli on vähän helttinen, mutta tässä on tämmönen jyrkkä penkka. Reima näkyy tuossa. Ihan avattuna matalassa nyt. Mitä vaihtokohta ei jäikin. Ei nyt ole. On ihan hyvä tämäkin. On. Sopii on kusta ruokaa. Häntä lähti ikistä, mutta ei se sitä tarvii. Niin se on. Tässä olla joku. Voisi olla ihan lippapeli olla nyt kova. Siimo vaan räpsähtelee on. Taas kävi. Sieltä. On ihan hyvä tuossa. Kannattaa kyllä tosiaan
mennä ahvenia onkin, mä oon vaan mahiksia ja tota... Ne on nyt aika matalassa nämä kalat. Joo, tuosta niin. Ekasta ankkurista tuli ihan hyvä potti ahventa. Oh. Ihan pannukarkki. Samaan tien. Ne on tulla vähän pikkusen kauempana. Ne. On aika hyvin. Oho, en ole tippua vapaakin. On tämä ihan kivaa. Oh. Et mä televisio katsomisen voittaa. Kyllä. Oi, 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 nyt on hyvä. Kato. Ui, hele. Onko tuo ahve vaan kuva? Ahve. Nyt on Ei perhana pysy. Oli kyllä. Nytpä ne häviää, kun siellä yksi karkko. Ei, tuolta kato heti lyö. Nyt otti. On aika hyvä toi. No ei oo niin hyvä. Siitä pölyä on kyllä paljon. Se on kauemmaksi. Nyt otti kun... Kauemmaksi on muutakin kyllä pätkimässä. Ei. Oho, niin sumusta on. Sieltä otti. Nyt on hyvä. Oli äkäinen tärppi. Nyt on iso haavi. Tos melkein kyllä haavikalaa tämä. Oiskin. Kahtokipas. Se on tuota... Oli kova tärppi. Oh. Haukihan se. Haukihan se. Kastelu on ihan märäks tuossa. Hyi. Opeta yäk. Se otti kyllä kanssa ihan pintakalavasta leipas kiinni. No niin. Nyt siellä on jossain siellä selän takana joku. Tuolla sä kuulut tuota. Joo, mulla tuossa on tommonen vesti, niin säättiisi. Pintaa pitiin karkkuu, otkeen saatana. Ja vähän vihertävä selkäinen. Katoa.
Niin ne mennään ihan pintoa pitkin. Nyt päästään lippaa heittää siihen. Mahdottoman isoja ahvenia löydettiin ja niitä on paljon. Mutta tuommoisia 42 senttisiä isommat tuossa. Tää on ollut hyvä tänne. Ui, oi, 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 nyt on hyvä. Katohan vai. Laavikala. No, en tiedä, mutta hyvä kone. No, aika papaa mennä, mut kyllä ei ole. Ahve. On, nyt on toista kiloa. Otetaanko haavi? Ei, katsotaan. Katsotaan. Iso. Oho. Nyt on jo 14 hyvää kohta ahvi. Nyt alkoi uudestaan heidä sinne, kun se siihen tuli tuota. Iso ahve rupesi nyt ottamaan. Tää on tuota. Tämä 42 senttiä. Nyt otti, ei hitto, nyt on tuossa samanlainen. Kato, pintoja pitkin tulla. Nyt siihen tuli iso ahven syömään tähän alueelle. Ei ole niin iso, mutta on tota. On iso, ihan hyvä. Onko sullakin? On. Siinä on nyt tuota semmoista syöveä ahventa näköjään ilmesty tuohon. Joo, siinä. Katohan tuon, heitä äkkiä. Mikä ne pärkis? On ihan mahdollista touhua nyt. Otti. Nää katoo ihan muulle, mutta. Se on eka heitto. Oli niin täräkkä isku, että menes vapaakalata sormissa. Ottaa perkele jo haavilla ihan melkein. Katsopas mikä se otti kuha. Ahve. Siitä siimasta nostaa. On hyviä ahve. Voi voi. Se on 40 ahve. Pistä sumppu. Semmoisia pötkällä tähän sillä alalla. Nyt otti mulla. Kato. Tällaisia ahvenia. Oh. Ahve on jo aika hyvän kokoon. On. Nyt on tota. Onko kilon pölli? No ei ihan, mutta. No joo, lopetellaan tämä reissu tähän ja tuota vieheet pohjassa tulla. Kekeu vielä. Mutta tota niin. Ja tuli tota mahtava potti ahventa. Niin paljon kuin olisi saanut olla, koska valkataan ruokakalat ja loput pannaan takaisin. Yksi haavillinen laskettiinkin jo takaisin alkureissussa. Arvon laskua vähän.
seuraavaan kertaan. Ja... kireitä siimoja. Hänkehän matalaa ovella.